kun sille päälle satutaan. Karjalan turnauksen avausottelu lähtee tästä liikkeelle. Suomi, Venäjä ja Suomen ykkönen siis 9 Haagman, 27 Kontiola, 50 Aaltonen. Ja sitten lähdetäänkin siitä liikkeelle, että siellä on 71 Komarov, 26 Immonen, 41 Pihlström. Heti pistää Westerholm sitten vähän SM-liigan peleissä. Sitten tulee Hietasen hyvä katko viivalla. Venäjä pystyy purkamaan näin takaisin Hietaselle kiekkoa. Lepistö toisena puolustajana hyvin pelataan kiekko Lepistölle. Lepistö kääntää nopeasti sinne Aaltoselle ja Aaltonen keskustaan antaa loistosyötön maalin eteen. Ja siellä on ensimmäinen kunnon kapina päällä. Venäläispuolustajat eivät maana mitään! Kun siellä on sitten suomalaispelaajat, jotka tälläävät kiekon reppuun. Pelattu 3.45 ottelun ensimmäistä erää ja ylivoimamaali on tosiasia. Ja todella väkevän esityksen jälkeen Juuso Hietanen pamauttaa siitä maalista irtokiekon häkkiin. Ja peli on Suomelle 1-1. Todella hienosti kiekko liukuu siellä ja pyörii siinä. Ja venäläiset pelaajat ovat siellä aivan väärällä majakalla kokonaan. Ja sieltä tulee Juuso Hietanen, joka napauttaa todella näyttävästi aivan yläpeltiin. Ja peli on Suomelle 1-0 ylivoimalla. Juuso Hietanen on maalin tekijänä. Tämä Nizhny Novgorodissa pelaava HPK:ssakin Suomen mestaruuden voittanut puolustaja tällä maajoukkueessa 13 maalin ja Suomelle 1-0 johto. Todella väkevä alku. 3.45 pelattu ottelun ensimmäistä. Hyvä kenttä, Popov nappaa kiekon itselleen maalin takana. Tereshenko maalin eteen ja Tereshenko kolmantena lenkinä. Rynnäs varmasti torjuu, mutta torjuu eteen. Sitten tulee pienestä kulmasta uusi veto. Juri Sandro vetää komeasti maaliin ja peli on 1-1. Sieltä tulee puolustaja Juri Aleksandrov, joka tekee uransa ensimmäisenä maalin ja peli on 1-1. Siinä harhailee vähän Suomen joukkue ja sen harhailun seurauksena on peli sitten numeroissa 1-1. Ja maalintekijänä siis SKA-puolustaja Juri Aleksandrov. Erittäin hyvin siellä Popov, Tereshenko, Bereshokin tekevät tätä työtä ja sieltä tulee hyvä kuti. Vaikka Lepistö painii siellä maalin edessä, niin kiekko painuu sinne Rynnäksen ohi maalin yläkulmaan. Siinä antaa Aleksander Popov erinomaisen syötön Juri Aleksandroville ja tämä tekee numeroiksi 1-1. Kymmenen 5 edevä Burmistrov. Hyvin Suomen neliö siinä tiiviinä edessä ja peittää vetopaikat Burmistrov. Medvedev ja sitten tulee veto ja menee maaliin. Maksim Godinov lataa sieltä ja peli on Venäjälle 2-1. 48 sekuntia ennättää peli vanhentua, kun Jussi Rynnäs yllätetään toista kertaa ja puolustaja Maksim Godinov on maalin tekijänä. Sieltä tulee Medvedevin syöttö ja kätisyydet kun käyvät sopivasti, niin Godinov tällä uransa toisen maajoukkueen maalin. Pietarin SKA:n puolustaja Maksim Godinov. Onko siellä sitten Varnakov välissä mailoineen? Saattaa olla vielä niin, että siellä pääsee venäläiset. Jälleen ajautuu kiekko sinne Laaksolle. Laakso rännin kautta maali taakse. Osala kamppailee siellä sitten puolustaja Kishelevicin kanssa. Sitten Hartikainen ja väkisin maalin eteen. Osala tällä komeasti kiekon reppuun. Hartikainen pistää kiekon maalin eteen ja Osala saa lyödä sen käytännössä tyhjään häkkiin ja peli. Jälleen ajautuu kiekko sinne Laaksolle. Laakso rännin kautta maali taakse. Osala kamppailee siellä sitten puolustaja Kishelevicin kanssa. Sitten Hartikainen ja väkisin maalin eteen. Osala tällä komeasti kiekon reppuun. Hartikainen pistää kiekon maalin eteen ja Osala saa lyödä sen käytännössä tyhjään häkkiin ja peli on 2-2. Ja neloskenttä ottaa nyt myöskin kovaa roolia tässä niin kuin pitääkin. 2.21 pelattu ottelun toista erää. Hartikainen tulee väkevästi maalin eteen ja siitä pääsee Oskar Osala lyömään kiekon maaliin ja peli on 2-2 Oskar Osalalle. Tämä maajoukkueessa 5. maali ja Teemu Hartikaisen ensimmäinen syöttöpinna Leijona paidassa. Hartikainen siis pelasi 2 maaottelua kaudella 2009-2010 ja sen jälkeen Haasanin kauden jälkeen täksi kaudeksi Nizhny Novgorodi Sakari Salmisen seurakaveriksi ja myöskin Juuso Hietasen seurakaveriksi Popov, Pihlström ja nämä kaverit pystyvät kyllä haastamaan tämän porukan ja sieltä tulee Leo Komarov ja iskee Suomelle 3-2 numerot.
Nyt oli väkevää peliä. Komarov, Immonen, Piström. Piström antaa siinä viimeisen niin sanotun suudelman venäläispelaajalle. Niin kuin tässä näkyy, niin siinä menee pojalla se kuuluisa pupu pöksyyn. Ja sen jälkeen Komarov ja välittömästi sivaltaa ohi Barulinin. Ja peli on Suomelle 3-2. Lähti loistavasta Piströmin taklauksesta ja sitten Komarov saa kuin saakin siitä kiekon haltuunsa, vaikka se vähän luisti niin tuleekin. Ja Suomi johtaa ottelua 3-2, kun 13-11 ottelun. Aleksandrova tulee sinne Liissin, joka voidaan nostaa helposti Popovin rinnalle. 20 vastakkain Tikhonov ja Karalahti, eikä päästä pois omalta alueelta. Ja nyt on kyllä rangaistus tulossa siinä. Kyllä venäläispelaaja heittäytyykin komeasti, mutta onpa komea veto. Onpa komea veto. Viktor Tikhonov tasoittaa siirretyn rangaistuksen aikana pelin 3-3. Oli tulinen komea veto. Vaikka iso maalivahti on siellä, niin näin pystyy Tikhonov yllättämään rynnäksen ja peli on 3-3. 5.37, 45-37 kokonaispeliaikaa käytetty. Tässä tulee tämä veto, lähtee sieltä ja on kyllä kerta kaikkiaan hieno veto sieltä. Se tulee Tuukka Mäntylän takaa ja Rynnäs ei sitä kunnolla näe ja sen jälkeen sitten kun se on mennyt sinne jo, niin ei näkemiset paljon auta. Siinä oli tulossa myöskin suomalaisrangaistus, joka sitten kumoutuu siitä saman tien. Viktor Tikhonov maali. Mäntylä ja sitten Karalahdelle ja Karalahti, Mäntylä ja Mäntylä kääntää vielä sitten pikkusen vaikean syötön. Ja niinpä siinä Eilund odottelee, kun sieltä tulee sitten seuraava veto. Ja mikä maali! Sakari! Salminen iskee Konstantin Barulinin ohi ja peli on juuri kun Venäjä tulee täysilukuiseksi Suomelle 4-3. Jos oli Tikhonovin laukaus väkevä, niin oli tämäkin. Siinä Mäntylä pudottaa kiekon pikkusen vaikeana sinne jalkoihin. Ianishkinov, Koronen mies, nostaa päänsä pystyyn ja katsokaa mikä on paukku, kun se lähtee sieltä ja kimpoilee jostain pelaajien takaa ohi Barulinin. Sieltä tulee Sakari Salminen ja pistää Suomen 4-3 johtoon. Näin se tulee sieltä. 6.08 ottelun kolmatta erää jäljellä ja Suomi johtaa ottelua 4-3. Sakari Salminen maalin tekijänä. 33. maaottelu. Kulmalle, Nikulin, hänkö tekee maalin vielä, antaa maalin kulmalle vielä, siinä on Popov, Medvedev, Leipo, Rynnäs torjuu, kova kamppailu Suomen maalilla, Suomi taitaa kestää, Nikulin, Medvedev ja kauhea meteli ja summeri soi ja Suomi voittaa tämän ottelun lopulta huikeiden vaiheiden jälkeen numeroin 4-3. Olipa kiekkopeli, loistava kiekkopeli, vauhdikas hieno kiekkopeli Jussi Rynnässä. Ensikertalainen Suomen maalilla, kärppämaalivahti hieno peli ja koko joukkueeltakin pikkuhiljaa peli alkoi siitä löytää ne oikean tasapainonsa ja niinpä Suomi